Kiinalainen astrologia 2025. Vuosi 2025 merkitsee puukäärmeen vuoden saapumista kiinalaisessa astrologiassa, ja se on täynnä muutoksia ja mahdollisuuksia. Käärme, kiinalaisen eläinradan kuudes merkki, yhdistetään usein viisauteen, oivallukseen ja hienostuneisuuteen. Yhdistettynä puuelementtiin vuosi 2025 lupaa tuoda mukanaan positiivisia muutoksia ja merkittävää henkilökohtaista kasvua. Puukäärme ja sen ominaisuudet. Puukäärme tunnetaan rauhallisuudestaan, syvällisestä pohdinnastaan ja systemaattisesta lähestymistavastaan elämään. Toisin kuin muut elementit, puu tuo mukanaan luonnollista joustavuutta ja sopeutumiskykyä. Puukäärmeen vuonna syntyneitä pidetään usein harkitsevina, viisaina ja erittäin strategisina toimissaan. Vuoden 2025 yleinen vaikutus. Vuonna 2025 puukäärmeen vaikutus tuntuu monilla elämänalueilla. Henkilökohtaisella tasolla tämä vuosi rohkaisee itsereflektioon ja itsensä kehittämiseen. Ihmiset ovat taipuvaisempia etsimään sisäistä totuutta ja työskentelemään henkilökohtaisen kehityksensä parissa. Se on ihanteellinen vuosi meditaatiolle, joogalle ja muille henkisille harjoituksiin. Ammattitasolla puukäärme suosii strategiaa ja pitkän aikavälin suunnittelua. Harkiten ja huolellisesti tehdyt päätökset kantavat hedelmää. Tämä on suotuisa aika aloittaa uusia projekteja, sijoittaa innovatiivisiin ideoihin ja rakentaa vahvoja ammatillisia suhteita. Ihmissuhteet ja rakkaus. Puukäärmeen vuosi tuo syvyyttä henkilökohtaisiin ihmissuhteisiin. Vuorovaikutukset ovat täynnä keskinäistä ymmärrystä ja rehellistä viestintää. Pariskunnille tämä vuosi on suotuisa siteiden vahvistamiseen ja suhteen uusien ulottuvuuksien tutkimiseen. Sinkuille vuosi 2025 voi tuoda merkittäviä kohtaamisia. Puukäärme rohkaisee katsomaan pintaa syvemmälle ja löytämään kumppaneita, joilla on yhteiset arvot ja tavoitteet. On tärkeää käyttää aikaa toisen henkilön perusteelliseen tuntemiseen ennen sitoutumista. Terveys ja hyvinvointi. Terveysrintamalla puukäärmeen vuosi painottaa ennaltaehkäisyä ja kokonaisvaltaista hoitoa. Ihmiset tulevat tietoisemmiksi yleisestä hyvinvoinnistaan ja pyrkivät ylläpitämään tasapainoa kehon ja mielen välillä. Akupunktio, yrttilääkintä ja meditaatio ovat erityisen hyödyllisiä. Rentoutumiselle ja energian uudistamiselle on varattava aikaa, jotta hyvä terveys säilyy koko vuoden ajan. Talous. Taloudellisella tasolla vuosi 2025 rohkaisee varovaisuuteen ja strategiseen resurssien hallintaan. Pitkän aikavälin sijoitukset ja säästäminen ovat suositeltavia. On suositeltavaa välttää impulsiivisia menoja ja keskittyä pitkän aikavälin taloussuunnitteluun. Yhteenvetona voidaan todeta, että vuosi 2025 puukäärmeen vaikutuksen alaisena lupaa olla merkittävän muutoksen ja kasvun aikaa. Harkitsevan lähestymistavan omaksuminen ja jatkuva pyrkimys itsensä parantamiseen auttavat kaikkia hyödyntämään tämän lupaavan vuoden parhaalla mahdollisella tavalla.